Remo täällä ja oiskos pitkästä aikaa draftivideon aika? Mä en sitä sen ensimmäisen gameplay-videon jälkeen oo tehnyt ollenkaan, vaikka mä itse asiassa siellä sitä draftia auki tässä aika ajoin pelailut. Niistä perusteluita on noissa aikaisemmissa videoissa myös, mutta voisi ihan huvikseen katsoa täältä hutista, että niitähän näyttää täällä olevan semmoset 20 kappaletta ja tässä. Eli muistaa se ekan videon jälkeen sinne voitin 13, sen jälkeen on vielä voittanut 17 ja tappioitakin siinä tullut. Mutta ajattelin tässä kuitenkin draftisarja niin sanotusti olisin tekemässä siten, että ekaan osaan pistin oikein risupuska ykkösen, niin nyt on sitten risupuska kakkonen vaihteeksi, että tulee näitä sitten joskus myös ihan oikeesti. Mutta aika harvoin sen voi sanoa tässä näin, että jos aletaan jostain raapimaan pelejä pois, niin ehkä ne on sitten ne playoffit, että jos nää draftimassit korvais ne, näitä tekis ehkä pikkasen useammin kuin playoffeja kuitenkin. Joten pelataan pelaajaa vastaan ja katsotaan, että mitäs täältä nyt tulee. No hei, eiks tää on nää ihan samat teemat kuin viime kerrallakin? Melkeinpä. Tää on ihan huono. Movember Alumni, sillä saa hyvän perustiimin, mutta se sitten ei tuu kauhean hyvää. Edellisen draftin pelasin tällä. All-Star Alumni oli se osa ykkönen, joten otetaan tästä maailman kiertue, koska siis oikeesti. Otetaan. Ja tässä tämä perusjoukkue on muistaakseni aika huono. Eikö se näin mennyt? Joo. Aivan brutaali. Sosnikovia siellä. Mutta tästä voi saada aika hyvää, koska heti ekalta kierrokselta tulee tämmöisiä jätkiä täällä. Ja nyt voi tästä taktiikasta sen myötä sanoa enemmälti, että kun tässä pitää varata nyt yhdysvaltalaisia, että ottaa vaan näistä sen yksinkertaisesti, mikä tuntuu olevan paras, että ei kattele noita pelipaikkoja sun mitään muuta. Sen mä oon huomannut tässä, että ne pelipaikat ikään kuin täyttyy sieltä itsestään draftin mukaan, kun vaan ottaa ne parhaimmat sieltä, ketä draftista omasta mielestä löytyy, niin mun mielestä näistä on paras Modano. Ja näin ollen otetaan Modano sitten. Ja niistä ihme twisteistä, mitä tekisi drafteihin vähän tämmösiä twistejä, niin mä en oo mikään twisteripelaaja, että en taivu tommoseen ajatusmaailmaan sinällänsä, että tästä saa niitä draftilappusia ja mä nyt aion niistä taistella tässä. Katsotaan, mitä tässä vuoden edetessä niistä oikein kertyy. Nehän on sinällänsä hyödyttämiä, mutta kuitenkin niin pitää valita tsekkeleet, Voracek on paras näistä. Niin sinällänsä kun miettii, niin pitkä on vuosi ja tässä on aina sitä luppuaikaa, kun video rendaa, niin yleensä silloin aina tulee halu mennä draftailemään. Gaborik on näistä slovakeista paras omasta mielestä. No, sitten tulee näitä ruotsalaisia. Grossmani tää... No joo. Otetaan tämä Hedmani tästä, koska se nyt vaikutti parhaimmalta kaiken kaikkiaan. Kohtuullensa Suomi-kierros tässä näin. Eikö tullut maalivahtia? Mitä? No sitten kyllä pitää sitten maalivahtia katsella myöhemmin. Yleensä tässä on aina, kun mä oon tätä maailmankiertuetta tehnyt, niin tässä tulee aina joku Pekka Rinne tähän. Sitten mä otan sen aina. Kun mä oon nyt ehkä kaksi draftia pelannut tällä maailmankiertuetta. En mä tiedä, onko se maailmankierto uudestaan vai... No siitähän se tuli. Ben Bishop, no niin. That was easy. Kaiken kaikkiaan. Ei tarvi noita miettiä enää. Ja sitten tulee legendoja. Seikin on näistä... Eiku hetkinen. Ketäs mulla on sentteenä? Vois ottaa Lindrasia aloitusten vuoksi, vaikka Seikin on lähtökohtaisesti vähän parempi. Ja Lindras on paljon parempi kuin Gilmore. Otetaan Lindras tästä nyt sitten, että en ole Lindrasillakaan pelannut paljon tässä. Venäläisten kierros, oiskohan Ovechkin tosta noin. Se oli nopea, helppo. Helppoa ja nopeeta. Vielä kolme jätkää jäljellä, eiku hetkinen, neljä jätkää, en osaa laskea. Sitten tulee nämä muut, muu maailma. Ja tää on kyllä yllättävän vaikea, mutta kai sinne Pakistan jotain alkaa huitelee jotain. Straittia sitten ei ollut oikein valinnanvaraa tossa sen enempää. Venäläisiä lisää, ai. Nyt on kyllä heikkoa kamaan. Pakko ottaa se joku Anissimov tosta, koska tulipas heikkoja venäläisiä sieltä. Hei, nyt jotain. No, ruotsalaisia. Mitäs tuolla pakistossa? Yksi raitin pakki puuttuu. Tässä ei kyllä raitin pakkia tullut, että tota noin. Otetaan Forsberg tästä näin. Ja vielä viimeinen kerros, jos tulisi joku raitin pakki nyt sieltä, joku hetkinen. Mulla on kyllä hyökkäyksessäkin ihan ties mitä. No, aloittaja. Vai sitten, no ei tullut raitin pakkia sitten. No ei sitten. Se jää kyllä vajaaksi tässä, mutta entäs? Sentterit, Lindras, Modano. Ei kyllä vakuuta, otan Malhotran. Ja näin, tästä tulee varmaan kuin 91, oma veikkaus. Mitä? 8-7? No on tää nyt aika yllättäväkin heikko drafti, mutta kun katsoo tuota joukkueen syvyyttä, niin se nyt on tietysti jo olematon, mutta kärki on ihan ok. Tästä voisi nää kentät väsätä silleen, että Lindras tulee ykköseen. Niin tässä on nämä erilaiset meiningit täällä pikavaihto X:stä. No, tältä erää ei niin väliä. Pakistosta tuli kyllä aivan brutaali.
Mutta oon mä näillä Nightingaleilla aikaisemminkin muistaakseni pystynyt jotain vääntämään. Ben Bishopiin luotetaan. No, siinä on tiimi. Tämmöstä draftia tällä erää. Vois vielä nää kyllä katsoa. Mut sit siinä on tietysti mitä mä sanoin aikaisemminkin, että tää drafti gameplay jotenkin tuntuu mun mielestä vähän luontevammalta kuin Hutti mulle tällä hetkellä, että jotenkin helpompaa. Niin on tietysti vastustajista kiinni, mutta yleensäkin niinku gameplayn sujuvuus. Peli numero 1. Tää nyt ei pitäisi viedä niin kauan aikaa. Kello nyt kuitenkin on vasta 4 iltapäivällä, niin pitäisi olla kaikki. Toivottavasti täällä on paljon noobeja pelailemassa, joita voi roustata ihan huolella. Niin, mutta tää nyt on tämmönen iso kala, pikkukala juttu, että vaikka omasta koosta nyt ei olisi mitään tietoakaan, niin silti aina löytyy itseään isompi kala. No, sillä on Tarasenko. No, onks tekis toi joku World Cup-teeman tai jotain? Okei. No hei. Joo, pääsee vaan iholle. Ja, no hei Lindras, heitäs nyt sisään siitä. No ei sitten. Oot säkin laiska poju. Noni, sen eka hyökkäys. Näköjään meni melkein snaippailuksi. Kyllä tää osaa hyvin puolustaa, ei siinä mitään. Nyt Ovechkin sieltä, niin... Ja osuu vielä takapäin. Joo, vippailee maalille vaan. Bishopille, kun menis muka PM-t. Kaikille menee PM-t. Joo, sinne vaan. Hei! Tää ei oo taaskaan tätä pesäpalloa. Sosnikov menee läpi, joo. Säälittävän huono yritys. Heti kun pitää alkaa selostaa, niin ei onnistu enää mikään. Pysty keskittymään. Mä haluaisin keskittyä. Tommonen lörtsy taas. Mikä tässä snaipeessa on? Siellä on. No, ois pitänyt vetää rannari. Nyt Lindras, näytät niille. Mitä sä teet, Lindrassi? Lindrussi, hei. Ja Price ottaa. Joo, Lindras pitää. Hei. No niin, se päättyi siihen. Mä ihmettelin sitä, että miten tässä viime aikoina. Joskus kauan sitten, niin mä olin about yhtä hyvä. Tai no, saatan muistaa väärin. Silloin kun mä vedin off-kamera tai sitten kun en sanonut mitään, en puhunut mitään. Se on kyllä semmonen jännä keskittymisen hävittäjä. Varmaan monet niistäkin, jotka pelas mua, on pelannut mua jossain haasteessa tai bountissa tai vaagerissa vastakkain niinku Mikkin kanssa, niin nekin tietää kyllä mitä mä tarkoitan, että jos se ei ole tottunut, mutta mun pitäisi olla tottunut siihen, koska mulla on se about 630 YouTube-videota tehtynä, että kattokaa, kun oli jätkä paitsiossa niinku metrien mitalla. Kuka toi oli? 27. Mitä sä teet? No, se on ehkä joku hyökkäystietoisuus. No niin, teoriat hyökkäystietoisuudesta keskialueella. Kyllä. Tää jätkä tykkää pyörittää alhaalta. Down low. Hei, nyt kaverit meet. Niin, viime tingassa taas. Ottas nyt. No niin, hei, Ovechkin. Ei voi, ku pomppii siitä, niin mitä sulla on reaktiotaidoissa? No niin, täältä tulee mun hullu nelosketju. Twirdonit kaikkineen päivineen. Että mitä biistä ja... Ei, Holmberg! Juu, vanhanaikaisetkin toimii näköjään hänen mielestään. Positiivista, se on 0-0. No, onko se niin positiivista? Aika tasastakin yllättävää. Yllättävän paljon hyökkäysolea aikaa ei keskialueella pyöritty. Peli alkaa tästä näin. Lindrassi. Nyt siitä. Ja näin Modano pistää 1-0. On se biisti. Meni vaan päälle ja otti namun pois. Heti perään seuraava. Minne se kiekko jäi tossa? Ei ainakaan mukaan tullut. No niin, straitti, kääpiöpakki, puolustas ne. No. Aha, no niin, nyt Nightingale pitää nyt puolustaa tää homma. Mhm. Aika hieno, etten jopa sanois. No, täällä on Movember Team Billi, kyllä se nyt näkee tästä. Ovechkin, mitä sä teet? No niin, Valjev. Kyllä, Rinat Valjev. On se kova. Mitä? Jahas, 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 jahas. No niin. Mä poimin namun tästä näin. No niin, ja Vatanen pääsee läpi. Kattokaa, kun se pääsee läpi. Tuleeko se maaliin? Eipä tullu, ja siitä tulee johto maaliin.
Ois kandeennu. Hei. Kattokaa, ne pakisto oli ihan täynnä AV:ta varten. Ei oo totta, mikä pulla. Pullamössö tyksellä. 3-1 johtoon. Joo, ja Voracekki karvaa vaan. Ja tästä lähetään Malhotson kanssa uudestaan kohta läpi. Ja joo. Jöö, pomppii vielä. Tehkää nyt, mitä te... Töö. Noniin, mennään tästä näin nelosketjulla läpi. Noilla kyllä pitäisi saada tehtyä joskus maali. Se olisi niin hienoa vaan yksinkertaisesti. Ei vielä tälläkään kertaa. Joo, ottakaa se hyvä. Noin. Sä koetit tulla päälle. Ollaan taas menossa läpi. Että nyt tehkää se. Hienoa. Nelosketju iskee. Vaihtovirheistä huolimatta. Ai se niinku loppu se peli. Aha. No niin, peli numero 2, Hurrikaane 89. Tämä on drähtänyt sellaisen herran kuin... Tuo on Brett Hull. Varmaan All-Star-alumni. Getzlaff. Robitel. Tää on varmaan All-Star-alumni. Hyvältä pelaajalta ainakin näyttää. Hullut takaspäin syöttelöinnit. Siinä on taas Vernoni siellä. Joo, tää on kyllä All-Star-alumni. On kyllä läpi. Mistä tuokin pomppas? Eikä. Kyllä ne pitäisi käyttää. Se on vaan joku Vernoni. Joka on muuten aika hyvä, mutta kun se on vaan kääpiö samalla. Ja ei toiminut rebound-taktiikka nähtävästi tällä kertaa. Okei. Okay. Tää INCV-hyökkäysalaja on kyllä aika selkeästi tuosta. Pitäisi pitää, tämä on tämmönen pyöriömallinen. Tykkää pyöriä, okei. Okay, tää on kyllä selkeästi parempi pelaaja kuin minä näin, josta siitä nyt lähdetään. Mutta katsotaan nyt tässä. Tunne, kun syötöt eivät mene läpi. Sito mut laitaa, mulla ei olisi kiekko. Estämisiä. Kyllä se syöttöjen perille saaminen on se vaikeeta. Joskus. Niin, ja saman tien myös niihin syöttöjen osumisiinkin joskus. Ootatte kyllä huonoja. Ja siitä PM. Ei syöttäjä. Siltähän tuo näytti. No niin, nyt tää loppu on kyllä melkoista taistelua, kun jätkä osaa puolustaa aika melkoisen hyvin, niin... Siitähän se sitten lähtee. Ja siinä oli mun ylivoimaisesti paras paikka tässä koko pelissä. Eikä tullut maalia siitä. Ja yksi maali taululla ja se on paska maali. Vastustajan pakeilla on liian hyvät puolustustietoisuudet tällä hetkellä. Oho, pomppiiko? No pomppii, se on maali. Noin, tökkäsee oikein siitä. Taitaa tästä draft-videosta tulla lyhyt. Onnitteluni. Sitoo laitaan. Juu, se oli siinä. Ei tätä oikeesti kannata edes pelata niinku loppuun. Tää on 3.09 minuuttia jäljellä. Jos mä en kuvaisi tätä, niin mä lähtisin tällä hetkellä. Siis tästä näin. Kyllä oli taas hieno hyökkäys. Katsojille kysymys. Mitä mieltä te ootte yleisesti nyt näistä draft-videoista? Nyt on 2 tullu. Niin, mikäs näissä olisi se idea? Koska mullahan se pääpaino niinku... No, se drafti menee mulla nopeasti, koska mulla on aika helppoa valita ne pelaajat sieltä ja muuta. Ja sit nää pelit nyt on mitä on, että nää on näitä. Hienosti siitä nolla piti. Mutta en mä tiedä, puuttu nyt joku tähän toiseen peliin, kun vastustus olikin selkeästi parempi. Puolustus jostain syystä A-miinus, no niin, no ja ne maalit nyt siis. Niin, tuo headshotti on kyllä Vernonin viimeiseltä ja NHL-kaudelta 2001. Mutta se oli kyllä siinä tältä erää. Oikeesti, kehtaanko mä sitäkin videon laittaa? Ja niin, sekin on aina semmonen ongelmallinen juttu myöskin. Että mikä on semmoisen laadukkaan mittaisen sisällöllisen videon raja? Sitäkin voisi pohtia. Mutta se oli siinä.